Terveys totta kai ykkösenä, mutta koronan oireet ovat yhteiskunnassa laajoja ja vakavia. Moni terve yritys ennen koronaa, terve yritys laskunsa, maksunsa, vuokransa hoitanut on nyt todella totisessa paikassa. Kassa on tyhjä, kassavirtaa ei ole. 90-luvun lamassa maastamme kaatui yli 30 000 yritystä ja jälkikäteen on todettu, että suuri virhe oli se, että yrityksille ei pystytty tai ymmärretty osoittaa suoraa tukea. Sitä ei juurikaan silloin saatu. Olemme tyytyväisiä kokoomuksessa, että eduskunnassa hallituksen lisätalousarvion yritystuet on nyt viisinkertaistettu 1 miljardiin euroon, ja on tärkeää, että niitä pystytään ohjaamaan partureille, kahviloille, kuntosaleille, myös tänne yksin yrittäjille, niin kuin ministeri Lintilä edellä totesi. Kysyisin kaksi kysymystä. Aika moni kysyy, että voisiko saada siihen vuokranmaksuun ihan puhdasta tukea. Kysyn, oletteko pohtineet suoraa vuokratukea? Ja toisena, voisiko arvonlisäveron palauttaa yrityksille alkuvuodelta? Se olisi tehokas, nopea keino auttaa näitä yrityksiä yli tämän kriisin. Heinoselle tärkeästä kysymyksestä, ja minä kyllä tiedän, mistä on kysymys. Olen itsekin yrittäjäperheen tytär, ja muistan hyvin, minkälaista oli kasvaa sellaisessa perheessä lama-ajan Suomessa, jossa firmoja kaatui lähipiiristä varsin monia ja paljon. Ne jäljet ovat kantaneet tähän päivään tässä maassa, ja kaikki ovat varmasti sitä mieltä, että sellainen tilanne ei saa toistua. Tämä talousisku, mikä koronasta seuraa, saattaa olla syvempi kuin 90-luvun lama. Joten kaikki se, mitä vain voidaan tehdä, että me nyt autamme yrityksiä tämän poikkeuksen tilanteen yli, on aivan keskeistä. Olen kiitollinen valtiovarainvaliokunnalle, että he hyvin nopeasti pystyivät toimimaan, kun aloimme saada tietoa, että kuinka paljon lomautettuja on ja mitä kaikkea tapahtuu. Kuntien kanssa nyt käydään läpi, kuinka pystytään ohjaamaan yksinyrittäjille sitä tukea kaikkiin niihin tarpeellisiin menoihin ja palveluihin. Ja se, että me pystyisimme jo maksettuja alveja alkuvuodelta palauttamaan, se vaatii isompaa järjestelmäremonttia. Mutta ensi viikolla me käymme myös täällä verolainsäädännön keskustelua, kuinka lykätään verojen maksua.